Leppäsen Manu ja Puistolantie 8 on taloyhtiö ja siinä on hallituksen puheenjohtajana pari vuotta kohta toiminut ja siinä taloyhtiöasioita koitetaan pitää hyvässä mallissa. Meille taloyhtiössä on tosi tärkeää, että meillä on toimiva kiinteistöhuolto ja on helppo tavoittaa ja tiedetään kenen kanssa toimitaan, että on paikallisesti löytyy se tekijä, että se ei Helsingistä numeroa vastata, vaan on paikallisuutta. Tämä oli semmoinen tämä taloyhtiön kokous, missä käytiin kiinteistöhuoltoa läpi, niin sehän isännöitsijällä oli aika iso rooli, sillä oli tietty lista, mitä asioita on tehty ja touhuttu aikaisemmin. Ja siitä sitten päädyttiin, että olisi aika kilpailuttu taloyhtiö ja isännöitsijä hoiti hyvin pitkälti se homma ja esitteli sitten hallitukselle, että tämmöisiä on vahvuuksia ja tämmöisiä tarjouksia on saatu ja minkälaisia kokemuksia on tullut. Ja sieltä me sitten taloyhtiön sisällä tehtiin päätös, että me halutaan paikallista huoltoa meidän talolla. Se päätös, mikä tehtiin silloin, olisiko se pari vuotta aikaa, niin mikä asia ei äsken mennyt niin huonompaan suuntaan. Että meillä on ollut tosi paljon niin kommunikaatiota, on tullut ihan pienistäkin asioista puhelua, että hei, että täällä tämä matto on vaikka huonossa kunnossa, että tähän sopisi tämmöinen matto, että voidaanko vaihtaa, maksaa yli 50. Tämä on ollut hyvin semmoista niin kuin jauhevaa, että sieltä on tullut äkkiä erinäköisiä tämmöisiä pieniä asioita, mitä ei ole itsekään edes ajatellut, kun on käynyt, niin siivoja on huomannut jonkun jutun tai huoltomies on huomannut jonkun jutun ja siitä on tullut hyvin nopeasti puhelua, että hei, huomattiin tämmöinen, että voidaanko korjata. Kainuun kiinteistöhuollon puolesta niin semmoisia plussia on, että senkin, että me tiedetään, ketkä siellä käy, mitä siellä tekee ja se on niin kuin tosi hieno asia, että joku soittaa, niin kasvot on nimelle ja numerolle olemassa. Kainuun kiinteistöhuolto on varmasti hyvin monipuolinen ja toimijana, että ihan pienimmistä isompi, että itsekin on useammassa taloyhtiössä mukana ja on aina keskustelua kiinteistöhuollosta, niin olen kyllä nimen nostanut esille joka ikisessä paikassa ja nimenomaan paikallista, että silloin kun ollaan Kajaanissa, itse kun täällä ollaan, niin kajaanilaisissa taloyhtiössä, niin en mä näe syytä, että miksi sitä ei voisi ottaa siihen pöydälle käydä asiaa läpi.